Moro! Squeezeltä löytyvät kolme erilaista keeliä. Peruskeeli, jota käytetään pitkässä suorituksessa aivan alusta lähtien myös tarttikeelinä. Ja sitten löytyy glukosipitoinen kofeiinillinen keeli, joka on tarkoitettu sinne viimeiselle tunnille tai suorituksen loppuvaiheisiin. Ja sitten erityisesti kuumiin olosuhteisiin tai erikoisen pitkille matkoille toteutettu suolakeeli, jossa on lähes 7-kertainen määrä suoloja verrattuna muihin keeleihin. Samat tuotteet löytyvät myös nyt keelijuomina, jotka ovat koostumukseltaan kannalta erilaisia ja ne eivät tarvitse enää nestettä päälle.